Remo täällä, ja nyt jatketaan Sly kolmosen vetämistä läpitte nelosjaksolla. Kolme on käyty läpi. On vierailtu tähän mennessä Italiassa, Australiassa, Alankomaissa, ja nyt olemme matkaamassa Kiinaan takaisin itse asiassa. Eli jos nyt mietitään näitä Sly 1, 2, 3 ja 4 jaksoja läpitte, että missä maantieteellisesti ne on ollut, niin miettikääs nyt ihan tarkkaan, että kuinka monta kertaa Sly on palannut jollekin samalle alueelle, tai oletetaan tässä nyt, että ylipäätään samaan maahan uudestaan jossain toisessa jaksossa, missä tahansa näistä peleistä, niin Kiina tässä jaksossa kylmä liittouma paluu sinne Kunlun vuorille, missä oli Sly ykkönenkin, niin tää oli ensimmäinen kerta, kun Sly palasi jonnekin samalle alueelle, missä se oli aikaisemmin vierailu jossain pelissä. Eli samalle alueelle, missä Panda Kunkku, no tämä on tämä hauska suomennos, Kunkku, just joo, mutta The Panda King siis tällä alueella vaikutti sun Sly ykkösessä, ja nyt palataan sinne about samalle alueelle. Jos miettii näitä muita tapauksia, niitä ei kyllä paljon ole, että Pariisi, Sly 2 alussa, Sly 4, ja sitten Yhdysvallat, Sly 1, Mesa City ja Sly 4, Villi Länsi. Siinä on varmaan niin kaikki maat, mitä tulee mieleen, missä Sly on vierailut uudestaan. Toki myös Sly 1, niin se Raleihin jakso, niin se oli nykyisen Iso-Britannian Walesissa. Ja Sly 4 jakso 4 oltiin taas takas Englannissa. Että myös sekin kai lasketaan. Ja aloitetaan heti tämmöisellä vanhalla muisteluilla, että silloin kun mulla ei vielä ollut tätä Sly 3, mutta eräällä mun kaverilla oli, ja silloin tällöin satuin sinne kyläilemään ja samalla pelailemaan sitten tätä peliä, niin huomasin aina, että silloin tällöin, niin kun se mun kaveri ei tiennyt, mikä muistikortti oli PS2, eli se pelasi vaan niinku kerralla läpi sitä uudestaan, mä en tiedä mikä sillä oli, mutta se aina pääsi tähän nelosjaksoon melkeinpä. Mutta ei ikinä niinku vitosjakso, ja mä aina mietin, mikä tää nelosjakso on, tää on joku ihmeellinen paikka. Että tänne aina päästään, mutta ei tästä läpitte, että tää on kyllä joku tosi vaikea mesta, ja niin se kyllä mun mielestä se operaatio varsinkin kyllä koetteli pikkupoikaa. Että kun siinä piti olla taas niin kärsivällinen ja itse halusi vaan mennä ja mennä niin kovaa, että siihen tullaan kyllä. Plus vielä se jakson keskivälin boss battle on, kun ei tiennyt sitä glitsiä, että miten sen voi hoitaa tosi helposti, niin sekin oli tosi vaikea. Kylmä liittouma on tosi hyvä jakso ja siinä on aika hyvä keikkavalikoima. Mutta siis yksi juttu, mikä mulla tulee mieleen tässä, että mikä tässä vähän niinku on outoa, että jos miettii Sly 1, niin tää Fiendish 5-vihollisia, mitä siinä oli, niin jos te mietitte niitä neljää muuta, lukuun ottamatta sitä Clockworkia, niin ei niistä niinku kauhean moni edes tehnyt mitään kauhean pahaa silleen, että ne joko vaan pelotteli joitain tyyppejä tai sitten tuhosi niitten omaisuutta. Mutta siis Panda Kunkku niinku suoranaisesti vaan hautas niinku kyliä lumen alle ja niinku suoranaisesti tappoi ihan järkyttävän määrän ihmisiä, ja just se sitten liittyy tähän Cooperin jengiin sitä Sly 1 kavalkaadista, että joo, legit, että tämmöstä. Mutta tähän nyt oli vaan tämmönen pikku juttu, mikä tuntui sanomisen arvoiselta tähän alkuun, mutta mitä jos vaan siirrytään mahdollisimman nopeasti tähän jaksoon, eli aloitetaan. Jakso 4, kylmä liittouma, tästä näin. Tulevien keikkojen käydessä koko ajan vaarallisemmiksi, me päätettiin seuraavaksi palkata räjähde-ekspertti. Bentleyn taitoja tarvittaisiin muilla rintamilla, eikä hänen räjäytystaitonsa riittäisi tähän. Bentleyn suosittelema kandidaatti oli Shokki, entinen viholliseni, Panda Kunkku. Alkuperäisen varasviisikon jäsenenä hän osallistui isäni hoitelemiseen ja varkaiden käsikirjan sivujen varastamiseen. Lopulta mä sain hänet kiinni ja otin takaisin, minkä hän oli vienyt. En ikinä ottaisi sitä hirviötä mukaan tähän ryhmään, mutta Bentley oli kovana. Panda Kunkku oli kuulemma jättänyt rikollisen elämänsä ja elinyt munkkina hiljaista meditaatioelämää korkealla vuorilla.
Mä en ollut vakuuttunut, mutta hänellä oli kyllä juuri ne taidot, mitkä meiltä taas puuttuivat. Niinpä kopla pakkasi ja suuntasi itään, Kiinaan. Ja sitten jotkut hardcore-fanit ihmettelee, mitä ihmettä. Ei tullut Sly Cooper and the Gang In -logoa tai mitään. Ja mitä ihmettä, tää vaan alkaa jostain. Kunnon vuoret Kiina 631. Ai tää on nelosjakson alun muka. Ja sitten pikkuhiljaa tajuu, että mikä on homma juju tässä. Näin pieni alue vai? Mitäs tämä nyt on? Eli tää oli kyllä Sly 2 ja 3 osalta niin jotain ihan uutta aloittaa tällä tavalla myöskin. Ja ne tulee taas jostain mustasta kolosta. Pysykää tarkkana. Pandakunkku voi olla yhtä vaarallinen kuin ennen. Miten voit sanoa noin? Katso nyt häntä! Tunnetko ketään, joka olisi noin harmoniassa kaiken kanssa? Myönnetään. Hän näyttää aika tärähtäneeltä. Oh, herra Kunkku! Kunnioitettava Kunkku! Meillä olisi vähän asiaa! Hän eikä halua puhua. Sori, Bentley. Lähdetään. Ole realistinen! Hän selvästikin on syvässä transsissa! Joudumme kikkailemaan, mutta uskon, että taisin keksiä, miten pääsemme alttarille! Hyvä! Kävely tänne väsyttikin mut! Enkä halua kääntyä takaisin! Hitsi! Olisipa auto! Ei ikinä tarvitsisi kävellä minnekään! Okei. Tehdään sitten mitä pitää. Murray, sä aloitat! Jos sä pääset ton pylvään päälle, sun pitää pystyä pomppimaan pylvältä pitkin, Pandakunkun luo palloliikkeelläsi! Okei, pomppiminen on kävelyä helpompaa. Oikeasti, haluatteko nähdä mun rakot? No ei! Pilaileeko hän? Hopetetään! Honna, ha! Niin, okei mestari! Pompin! Pylvät, helppo nakki! Kyllä! Joskus on oltava tiukkana! Oikeasti, aikoiko hän näyttää meille rakkonsa, sillä en mä tiedä, se jääk! Tossa huomasitte, kun tosta puhuttiin tosta autosta, niin taas jälleen pientä foreshadowingia sitten sen osalta. Okei! Perillä ollaan! Penelope, sun vuoro! Mä en tiedä, oletko huomannut, mutta Sly pystyy hyppäämään pienille pisteille. Nuo pampuversot kävisivät kiipeämiseen, elleivät ne olisi niin kaukana toisistaan. Odota! Annakko mä yritän keksiä ratkaisun itse? Se liittyy jotenkin jäähän. Okei. Selvästikin Sly tarvitsee lisää kiipeämispisteitä. Ongelma, mistä me saamme niitä? Vastaus. Ruoat pitää jakaa kahtia saadaksemme puolet enemmän portaita. Jää ei kuitenkaan näytä kestävän kävelyä, joten sitä ei voi tehdä käsin. Joten mun pitää käyttää kauko-ohjattavaa autoani ruokojen halkaisemiseen. Täydellistä! Aivan oikein! Hienoa! Ja totta kai! Musta on ihana katsella Slyn urheilullisia liikkeitä. Oho, Jos se auto vaan ilmestyi sinne mustaan koloon. Mä asensin tykin tähän kultaan. Se sopii ruokojen halkaisemiseen. Osuis nyt. Ihan vähän meni ohi taas. Vielä kaksi, yes! Ole hyvä, Sly. Toivottavasti tein sen juuri niin kuin toivoit. Ai. Kiitos. Näyttää hyvältä. Sly vähän awkward. Eipä kestä. Oikeasti. Ei kestä. No huhhuh. Sly, eikö sun olisi jo aika kiivetä ylös Murrayn luokse? Niin, joo. Nyt pitää miettiä, että... Jahas. Tämmösiä vartijoita, kun täällä sitten on. Ja arvoesineitäkin vielä. Katsos vain. Mitäs täältä löytyy? Suuri alokivi, no niin. Näitä oli Sly 2:ssa vasta
kutosjaksossa, eli nyt niitä on Sly kolmosessa nelosjaksossa, eli siltä pohjalta. Jotenka, toimiikohan tää jo taso ykköseltä? Ei varmaankaan. Ei ihan. Taso kakkosella olisi kyllä toiminut jo, että... Jep, jep. Joudutaan käyttämään tätä perusreittiä. Oho. Tuhoa noiden ilotulituspyörien kannattimet! Oikeasti! Ilotulituspyörien horjuttaminen on suunnitelman ydin! Hyppää käsilleni, niin heitän sut sinne! Näin? Kö? Höh, en jäänyt siihen. Mä olisin voinut pistää tota samaa hyppyhyökkäysjuttua varmaan niinku tästä tonnekin. Eiks vois? Ois voinutkin. No ihan helposti. No, tällä kertaa näin. Täällä on valmista! Hienoa! Nyt kun ilotulituspyörät ovat epävakaita, mun pitää vain sytyttää ne tikoillani! Yksi tikka per raketti riittänee hyvin! No, kyllähän tääkin paikka kelpas, mutta mennään nyt tänne huvikseen. Niin, tai sitten mä voisin pommeilla vähän niinku... Kaksi pommia riittää, niin nämä molemmat delais saman tien. Ei nyt olla niin brutaaleja. No, eikö osu? Ohi. Sitä aina aliarvioi, miten nopeita nämä on nämä nuolet. Ilotulitteet räjähtävät pian! Kuru, oletko valmis haasteeseen? Aivan! Sä varmasti osaat suostutella vartijat auttamaan sua pääsemään rakettien luokse! Ois pitänyt jo valmiiksi, mutta katsotaan sitten näitä tämänkertaisia. Risukasa, no höh. Kaksi vartijaa saman tien. Aha. Kylläpäs menee helttiä. No niin, ja tietysti, koska... Koska tota, mä olin sen pommin. Pommin pistänyt kuruun, niin... Jos pitää nyt pudottautua sillä maahan asti, niin sitten olisi näyttänyt kivalta tuo animaatio äsken. Mutta siis joo, siis nämä raketit vaan niinku siis täydellisesti osuvat juuri minne pitääkin. Kyllä. Mä en olisin muuten tota Slylla äsken pystynyt sillä glitchillä pääsemään Bandakun kukin luo. Eräällä pikku kikalla. Mihin musiikki on taas muuten kadonnut? Hienoa! Tuo kaatunut ilotulituspyörä sopii loistavasti tilapäishissiksi! No onneksi tätä tehtävää nyt ei ole niin paljon jäljellä enää, niin en tarvi kuunnella tätä syvää hiljaisuutta, kun ainoa peliäänet rikkova kaiku, tai no siis pelin efektiäänet rikkova kaiku on minun möreä ääneni. Voi voi. Onko se muuten siellä Boss Battlessakin se musiikki pois? Totta! Hän on supersyvässä transsissa! Joten huudetaan hänen korvaansa. Ei! Keskeyttääksemme transsin, meidän pitää koskettaa hänen mieltään! Rautasahalla. Ei! Vaan kanavoinnilla! Slyn asenne. Sly, istu Bandakunkun viereen. Kuru yhdistää mielenne. No on täällä musiikki sentään. Se olisi ollut paljon hienompaa, jos se olisi ollut se Sly 1 boss battle musiikki. Voisi tehdä pientä edittiä muuten.
Sinä näemä kannat pahamaineisen Cooperin varasklaanin keppiä. Tulitko hakemaan kostoa? Varastamaan varkaiden käsikirjan. Wow, ihan kuin silloin, kun pieksin sinut mustaksi. Miksi sinua liikuttaisi, vaikka hautaisin kyllä pahasia lumen alle? Olet varas, niin kuin minä. Ah niin, kuunteletko sä edes mitä mä sanon? Röyhkeä lapsi, saat maksaa tottelemattomuudestasi. Silti, kunnioitaaksesi syntyperiäsi, lähetän sinut tuomioosi kauniilla uudella ilotulitetekniikallani. Liekkifulla. Oh-oh. Mä teen pienen kikan tässä. Joo, sä kuvittelet harhoja. Mieleni on kirkas ja keskittynyt tuhoosi. Ja dialogilla hoidetaan tämä ja pidetään nyt boss battle tässä kohtaa lyhyenä ja painetaan ympyränäppäintä. Me tiedetään miksi sä oot täällä. Sä et pääse suurimman tappiosi yli. Mä voitin ja siitä lähtien sä oot miettinyt miten kaikki romahti. Vihaan sinua, Sly Cooper. Sinä tuhosit minut. Tuhosit pandakunkun. Ja mä vihasin sua. Mutta se ei tee tästä todellista. Vuodet ovat kuluneet ja me ollaan muututtu. Herää tästä transsista. Tavataan toisemme uusina ihmisinä. Ja päästetään irti heistä, joita me olimme tapellessamme. Sinä olet! Oikeassa. Anteeksi, en aina hallitse mieltä. Tuo oli aika niinku karu dialogia. Pandakunkku ei ollut yhtään minua innostuneempi ajatuksesta, että hän liittyisi koplaamme. Ilman gurua, joka tuli vanhuksen kanssa hyvin juttuun, koko homma olisi mennyt jäihin. Me näimme vihan pandakunkun silmissä, kun hän kertoi, miten menetti perheenjäsenensä. Tyttären, jonka sieppasi Pohjoisvuorten mahtava kenraali. Hänet pakotettaisiin avioliittoon tämän häikäilemättömän hallitsijan kanssa, ja pandakunkku karkoitettiin. Me luvattiin auttaa tyttären vapauttamisessa, jos hän auttaisi Holvin kanssa. Mä en ollut vieläkään vakuuttunut tästä, mutta lupaukset pidetään. Tää otos näyttää aika siistiltä, sanon vaan. Ja myös tämä. Me kaikki tiedetään, että me tultiin pelastamaan pandakunkun tytär, Jinkunkku. Häntä pitää vasten tahtoaan vankina tämä mies, kenraali Zhao. Hän on tosi herttainen. Tiedusteluni aikana hän potkaisi koiranpentua kahdesti. Hän aikoo pakottaa Jinkunkun kanssaan naimisiin lauantaina, joten meillä on kiire. Suunnitelmamme. Ensin mä lähestyn Zhaoa valeasussa ja yritän päästä palkatuksi hääsuunnittelijaksi. Silloin voisimme saada tietoa Jinkunkun olinpaikasta. Me tarvitaan silti lisätietoa. Kaksi meistä saa yhdessä varastaa pariavaimet ja murtautua Zhaon liiketiloihin. Siellä mä ohitan ultratiiviin turvajärjestelmän uusimmalla teknologiallani. Lopuksi, kiitos Penelopen ilmatiedustelu. Me löydettiin outo radiojälki vedestä. Jonkun pitää käydä tutkimassa se ja selvittää, mitä siellä on. Me emme voi ottaa riskejä, tai Jinkunkku elää onnettomana elämänsä loppuun. Ihan ekaksi minuut laitan sen musiikin takas päälle. Kaikilla on tehtävä. Se on kiva. Sitä ennen käydään varasverkossa. Ja täällä on kallista kamaa. Mutta tärkeimpänä niistä on tietysti hyppyhyökkäystaso 2.
Nohan täällä tietysti aikalukko, myrillä on aika OP. Ja mulla on rahaa, niin ostetaan kaikki pois vaan. Viilin loikka tulee sitten jakson puolivälissä vasta. Ja sitten esitellään lisää kvitsejä. Ja trofeja vaan satelee taas. Katsotaan täältä nyt ihan ensin näitä tehtäviä. Tahtuntakameramurto. Työnhaku. Liikuttava jälleennäkeminen. Työnhaku päättyy Slailla tonne eteen. Joten sinänsä sen voisi tehdä sitten... Joo... Tehdään tuo työnhaku ja tehdään se siinä järjestyksessä, mitä Bentley aikoikin tuossa diaesityksessä. Ja kun nyt nähdään tää paikka aikaa kertaa, niin onhan tää nyt vähän outo silleen miettiä, että me nähtiin se diaesitys jo ennen kuin oltiin käyty tässä Hub Worldissa ollenkaan. Mikä sinänsä on vähän jänske. Ja tässä mun mielestä tässä nelosjaksossaan niin ei ole sitä, että päivä muuttuisi jotenkin vähän kirkkaammaksi tai mitään, vaan tää on just se niinku häitä edeltävä yö käytännössä, eikä siinä sen enempää. Jaha, Karmelita on taas täällä. Oho. Se on nyt joka paikassa. Ja työnhakutehtävä on niinku ihan tässä etuovella, jotenka... Tuossa se on, kenraali Zaun palatsi. Jos aiomme päästä Kunkun tyttären luo, me tarvitaan lisätietoa häistä. Mun puku on valmis! Hyvällä tuurilla! Hän palkkaa mut hääsuunnittelijaksi! Hienoa! Yritä hommata meille muillekin töitä samalla. Soluttautujia ei voi koskaan olla liikaa. Ja täällähän sataa lunta. Mä huomasin, että vasta nyt toi niinku olevinaan kai lunta, mitä noi pikkuset pallerot, läpinäkyvät pikkupallerot oikein on tossa. Ei, et voi tulla ulos, kukkani. Mutta kiltti! Isäni huolestuu niin kovin. Anna hänen kuulla minusta. Minä anon sinulta. Vapauta minut täältä. Näinkö sinä liehittelet vaimoasi? Oh! Olet ollut minulle niin julma. Olen niin onneton. Aika karu teksti. Brutal. Täältä saas paljon rahaa, jos vaan... Ai niin, eihän mä voi iskeä mitään tässä valeasussa. Pöh. Tervehdys, kunnioitettava kenraali Zhao! Kuulin hääaikeistanne ja tulin kunnioittavasti eteenne tarjoamaan palveluksiani hääsuunnittelijana. Miten loukkaavaa. En tarvitse apua. Anteeksi, en tarkoittanut loukata. Älystäni johtuen olen luonnollisesti kyvykäs järjestämään tapahtuman. Kuitenkin minulla voisi olla tarve valokuvaajalle. Niin. Muista rikas päivä tulisi tallentaa tulevien sukupolvien ihasteltavaksi. Palvelijani on yksi maailman parhaita valokuvaajia. Niinkö? No, jos hän on niin hyvä, sitten hän saa kunnian tallentaa tapahtuman. Kuitenkin haluan nähdä näytekuvia ennen työn antamista. Tietenkin! Pyydän häntä saapuvaan heti! Paras olisi, että et tuhlaisi aikaani, hääsuunnittelija. Tapanani on suutahtaa, kun aikaani tuhlataan. Siis tää Zhaon ääninäyttelijä onnistui kyllä ihan täydellisesti omasta mielestä. Okei, Sly! Kenraali Zhao haluaa sulta työnäytteitä! Mä asetin jatkopisteitä paikkoihin, joista saisi hyviä kuvia! Lähesty vartijoita puvussasi, niin he poseeraavat sulle! Onnea matkaan! Jatkaessani vielä siitä, niin ihan vaan se kuulostaa niin ylimieliseltä. Ja sehän oli se koko Zhaon hahmon identiteetti käytännössä. Hei, pysähdy! Ampumme sen salasana, heti! Siirrän salasanaa! Ja huomattavasti vaikeampia nämä yhdistelmät jo... Aurinko, yö, kuin mitä ykkösjaksossa. Anteeksi, olen huolellinen! Kuunnelkaa läski päällä. Kenraali Zhao haluaa kuvia miehistään, joten kaikille hymyä huuleen tai muuten... Mitä? Hyvä kuva, mutta sä tarvitset vielä lisää ennen Kenraali Zhaon tapaamista. Ja mä muistan, että mä sanoin siinä ykkösjaksossa, että siellä oli se Octavio-keikka, olisi ollut ainoa näistä valokuvaushommista, mutta mä en ikinä muista tätä tehtävää. Hei! Mitä? Hei! Torstain salassa. Awkward tauko. Hei! Aurinko, kuu, päivä, yö.
Oi, en tunnistanut sinua. Okei, typerykset. Naama virneeseen ja ryhti ojennukseen. Generaali Zhao haluaa iloisia kuvia, tajusitteko? Tuo on hyvä kuva, Sly! Vielä yksi, niin eiköhän generaali vakuutu! Kullan arvoiset muistot. Aikamoista. No niin, aika testata. Hyppyäkkäistä sun kakkosta! Odot! Kerro auringonlaskun salasanaa! Lähetän salasanan! Päivä, yö, aurinko, kuu. Kyllä, minun virheeni. Okei, te siinä, hymyilkää! Generaali haluaisi kivan parikuvan. Mä en tiedä, mitä tää jaksaa tehdä, kun toi apina tulee häiritsemään tossa, niin... Jos mä vaan työnnän sen tänne näin. Wordhead. Vitsi, mikä häksi. Ja sitten vaan kamera valmiiks äkkiä. No en ehtinyt. Sä tarvit hyvän parikuvan! Ja tuo karsea kolmas tyyppi pilaa asetelman! Voitele hänet! Ei tarvi, jos mä oon nopea. Eikö sanois kävellä palasti? Ja pientä rasismia tai jotain niinku syrjintää toi onko. Tai en minä tiedä, onko apinoista joku stereotypia tommonen niinku olemassa? Siis en tiedä. Hei Sly! Ota samalla generaalista pari kuvaa! On aina hyvä idea tutustua vihollisensa! On tietysti, mutta mitä parempaa niin tehdään se klitsin kanssa. Ah, paparazzi. Saanko olla hetkeäkään rauhassa? Otahan kuva paremmalta puoleltani. On varmasti mahtavaa tarkkailla tällaista karismaa. Kattokaa, mitä toi Zhao niinku muuttaa kokoaan, kun tätä lähemmäs tulee. Se niinku kutistuu silmissä. Miksi minä olen aina huomion keskipiste? Ihan jänskä paikka, joo. Ai ei riitä zoomi. Se on sinänsä outoa, kun täällä on Slylle asetettu tämmöset ihme temppuradat, vaikka Slylla ei täällä niinku ikinä pitäisi olla mahdollista pelata. Siis niinku itsessään Slyna. On tosi hyviä kuvia. No. Oi, hyvä kuva. Katsopa tätä asentoa. Vakuuttava, tiedän. Tuo riittää, Sly! Nyt olisi hyvä puhua generaalille, kun... Tervehdys, generaali Zhao. Kuten varmaan arvasitte, olen maailmanluokan valokuvaaja, joka toivoo vaatimatonta roolia mahtavissa häissänne. Näytäpä työnäytteitäsi. Minulla on tarkka silmä, joka tunnistaa oikean taiteen. Näin vilkaisulla oletko maailmanluokkaa? Tietenkin teidän korkeutenne. Sinulla on vahva ote sommitelmiin ja eri perspektiivien hallintaan. Nämä ovat riittäviä. Saat luvan kunnioittaa häitäni kuvaamalla. Voi tuhannet kiitokset, herrani. Olen varma, että näitä häitä ei kukaan tule unohtamaan. Tää on niin huvittava tää dialogi, kun Sly on omassa muodossaan. Plus vielä se, että se pysähtyi vielä tonne vähän matkan päähän. Ja näin olemme Slylla ulostautuneet ja lähdemme tästä tartuntakameran murtoon. Ai eikö tonne pääse mukaan, älkästys selitä. Pakko käyttää tätä koko ajan. Joten käännetäänpä ne avaimet. Se on kyllä vaikeaa!
avaimissa on itsetuhojärjestelmä. Ja niitä kantavat vartijat ovat jatkuvassa radioyhteydessä. Eli siis, jos me viedään avain ekalta vartijalta, hän ilmoittaa siitä ja toinen vartija tuhoaa avaimensa ennen kuin me saadaan se. Aivan! Meidän pitää viedä avaimet melkein samanaikaisesti. Koska sä olet tässä mua parempi, mun on paras aloittaa! Okei, mä meen valmiiksi kohteen taakse. Soita kun saat vietyä avaimen, niin mä toimin. Selvä! Mä oon valmiina tähän. Heti kun sä viet avaimen, mä vien tältä toisen. Selvä! Mä etenen kohti ykkösavainta! Miettikää suhteessa Sly 2 tätä kokonaan tätä avaimenryöväämisjuttua. Mitä se oli Sly 2 suhteessa 3? Sly 3 ensimmäinen avaimenryöväämistehtävä 4. Ja sitä oli käytännössä vain yksi semmoinen. Sly 2:ssahan oli melkein joka jaksossa jonkunlaisessa muodossa semmonen. Mikä muuttui? Ne oli ihan kivoja tehtäviä. Ne oikein kuvasti sitä niinku varaselementtiä tässä pelissä. Mä sain ekan avaimen! Vie toinen avain ennen kuin vartijat ilmoittautuvat! Tää was easy. Se osui siihen laivaan. Hienoa! Tän toisen avaimen ja tartuntakameran kanssa mä olen valmis menemään sisälle. Oletko varma, että tarvitse mun apua? Tämä ongelma taitaa ratketa vain teknologialla. Niin, no, pidä sitten hauskaa teknologiallasi. Älä odottele! Tässä voi mennä koko yö! Aika ikävää. Sitten häät alkaisi jo. Pitäisi olla jotain tehtäviäkin tehtynä siinä mennessä. Että niin. Ja turvajärjestelmien tasosta. Toivottavasti tartuntakamerasi saa houkuteltua vartijan painelaatalle, tai et ikinä pääse tuolle ylätasolle. Ja tässä kuten huomaatte, niin tämähän ei ole oikeesti. Se on joskus katsoo tästä ulos, niin se on tehty näyttämään vähän samalta. Mutta eipä tuolla paljon oikeesti tuolla ulkopuolella ole. Koska tää on ihan eri tila, minne tää on animoitu tää mesta. Nyt on kyllä ihan väärät tehostimet. Aha, tartuntakameran ohjaukset. Okei, nyt mä sain ne asetukset kuntoon. No, eikö mä pääse nyt lähemmäs? Tuu nyt siihen painelaatalle. No olipas helppoa. Se menee ihan niinku automaattisesti varmaan tuo vartija siihen. Okei, toi avasi oven ylätoimistoon. Houkuttele ylävartija toiselle painelaatalle, jotta ovilaaserit sammuvat. Sitten mä en muista kuin pitkälle tänne pitää mennä, mutta ainakin sinne viimeiseen koloon saakka. Ja noihin ei kannata osua, koska menee helttiä. Mä oon kohta kuollu jo. Jao sinä! Idiootti! Mä huudan sulle! Ei kuuntele nyt mua! Sä oot paha tyyppi! Oikeasti! Pyyhkisit joskus nenäsi! Nukuta hänet, kun hän on laatalla. Hienoa, reitti on selvä. Hyvä, että sulla on toi jälkipoltin. Kun et voi kiivetä tai hyppiä minkään päälle, et muuten pääsisi ylös sille tietokoneelle. Niin, näin on.
Lisäksi mulla on pienimuotoinen palkkapäivä tässä, koska tuo ylemmällä vartijalla on arvoesine. Mikäs paikka tämä on? Tämäpä on mielenkiintoista. Mä en ole täällä aikaisemmin ollutkaan. Ja tietokone täällä perällä. Tätä tietokonetta tulee paljon harvemmin pelattua. Mä en oikein muista, mitä tää oikein pitää sisällään. Älä pelkää, pikkuinen! Tää ei satu yhtään! Nää tiedot ovat näiden palomuurien takana! Niin, täällä on tämmösiä. Aikamoisen suojakanisteri pitää ympärillään tommonen. Ja toinen vielä. Ja vielä tulee joku viimeinen haaste. Mitä se sanoi siinä tuulimyllypalomuuritehtävässäkin? Se on hyvä, kun sanooks Ventli jotain tässä. Ei näköjään. Niin se on hyvä, kun noi voi tuhota siitä huolimatta, että vaikka ei kokonaan noita suojia tuho niiden ympärillä, jos mä osuun niiden keskukseen riittävän monta kertaa. Ai se oli siinä. Aha. Ahaa! Tietokanta on auki! Mä olen Nero isolla hännällä. No periaatteessa oli lopulta ihan sama, että tekikö sen työnhau vai tänne ensin, että kumpikin päättyy toisiinsa. Elikkä se edellinen päättyi Sly ja nyt tää päättyi Bentley, elikkä tästä olisi voinut mennä tekemään sen työnhaun nytte suoraan Bentleyllä, mutta ei siinä mitään, palataan turvatalolle. Ja otetaan Murray haltuun ja tullaan siihen, missä tuossa ekassa tehtävässä jo vähän ennakoitiin. Eli vuorossa todellakin on liikuttava jälleen näkeminen. Kun se lipui tiehensä jääkuutiossa Kanadassa, ja nyt se on täällä! Tietenkin merivirtausten vaikutuksesta! Mun on päästävä sen luo! Ei huolta, kulta! Äiti tulee! Älä edes harkitse uimista, Murray! Tuo vesi on jäätävää! Sä et kestäisi minuuttiakaan! Mutta kultani! Pidä asemasi! Mä vedän vaunun luoksesi kauko-ohjattavalla kopterillani! Kiitos, Penelope! Kiitos myös kauko-ohjattaville laitteillesi! Mitä, eiks mä saa vedettyä näitä mihinkään? No kyllä saan, hyvä. Mä en tiedä tuleeks näitä uusia, mut mun piti sanoa jotain niin. Käänne tiukasti, mä istääksesi ohjuksia! Mä näin sen telkussa! Joo. Niin, mitä tuli mieleen tosta äskeisestä dialogista, että bugittiks toi dialogi teidänkin mielestä? Aha, ei sitten. Aika paljon helttiä menee tosta. Niin, tossa Sly nelosessahan Murray halusi jatkuvasti pukeutua naiseksi, ensin geishaksi ja sitten napatanssien rooliin, niin tässä dialogissa sanoi, että ei huolta, äiti tulee, niin onkohan Murraylla jotain mielenkiintoisia suuntautumuksia? Voi rakas vaununi, miten ikävöinkään sua! Ei huolta, mä vapautan sut vankilastasi! Varo, Murray! Paikalliset näkivät sut! Oho, juu. Aha. Tää pitää R1 pohjassa, että mä saan iskettyä tätä autoa ennen. Ai nää pitää hoidella kuitenkin. Onks mulla jotain laitteita tää? Mulla on aikalukko.
aikalukko. Melkosta. Ai vielä lisää. Ok. Se on harmi, kun kestää se sekunti, kun laittaa noin liekkinyrkit päälle. Onneksi nämä on vaan pikkuvartioita kaikki. Mutta siis todellakin tää on yllättävän vaikea tehtävä nelosjaksoa. Se loppu varsinkin, kun pitää pandakunkulla ampua niitä raketteja, niin kun se, siinä on se vaara, että ne voi osua möriinkin. Ja se tekee tästä vaikea. Sitten on vielä se, että jos menettää tässä kohtaa helttiä, niin se kantaa se heltin menetys siihen seuraavaan osioonkin luonnollisesti. Joten pitää olla tarkkana. Oi, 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 oi. Varsinkin kun silloin pienenä ei niin kuin osannut tähdätä yhtään tällä kopterilla. Sen muistaa oikein. Tää oli tosi vaikea tehtävä silloin pienenä. Mistä niitä nyt tulee? Ei kai tuolta katoksen alta tai mitään. Tarkkana, tarkkana. Ok, tosi hyvin mennyt tähän mennessä omasta mielestä, mutta tosta tulee noin piikkiaidat ihan kohta jo. Ja kopterilla lentely tyssää sitten siihen. Minäkin ollut noin tiukkana, kun he veivät pienen jengini. Älä pelkää, Virta! Minä tuhoan tielläsi olevat esteet. Varo niiden ilotulitteiden kanssa! Karannut raketti voi osua Marine! Mä hoidan nää ohjaimet, nää on taas vähän pielessä mulle. Noniin, nyt on kaikki hyvin. Valmiina haasteeseen. Onneksi mulla on täys heltti tossa. Kurjat koirat, ette satuta häntä. Pandakunkku estää. Mä mieluummin odotan hetken aikaa, että noi pääsee noin pitkälle. Sit mä voin tuhoa ne kaikki kerralla, koska... Siis oikeesti, tää on aika vaikeeta. Ei osunut, aika tuuri. Tarkkana, kuolkaa apinat. Tänne vaan! Kulkaa tuonne! Pandakunkku hallitsee taas! Ai, tässä pitää olla, jos ne pääsee tosi lähellä, niin pitää zoomata tosi tarkasti, koska... No jo niin pieniä noi vartijat, siinä meni heltti, siinä meni lisää helttiä. Puolet helttiä. No tuolta ei tarvii enää murehtia, noi ei pääse tuolta mihinkään. Ja nyt ollaan lähellä. Hyvä, se oli siinä. Ärsyttävän paljon näitä oli taas.
Hyvin tehty, Hippo. Sinä sytytit liekit sielussani. Tunnen olevani pitkästä aikaa hereillä. Hei, kiitti sulle, kunkku. Mä annan sulle koska vaan kyyti. Pääset etupenkille kuukaudeksi. Suuri kunnia, todellakin. Se tunne, kun ne sanoo vaan tätä vaunuksi, koska englanniksi vään. Mut mä nyt sanoisin, että toi on vaan auto. It's just me, though. Sitten tulee pienet plot twistit. Operaatio sujuu mukavasti. Joo. Avattua me olet, kenraali Zhao tietokantaan. Ja Slime saatua paikan hääkuvajana, me voidaan yrittää Jinkunkun vapautusta. Koska Zhaon tiedostot ovat niin monimutkaisia, mä ohjelmoin varasverkkokoneeni analysoimaan. Mitä? Kenraali Zhao! Hän vei tietokoneeni! Koko suunnitelmamme on tuolla koneella! Miten hän löysi meitä? Olemme pulassa! Bentley, rauhoitu! Sun pitää skarpata! Kuunnelkaa, tää Zhao on fiksumpi kuin kukaan meistä aavisti. Nyt meillä on vain yksi tavoite. Hakea varasverkkokone takaisin. Bentley, murtaudu palatsiin ja tutki hänen tietokonettaan. Se saattaa olla yhteydessä koneeseemme, jolloin tiedämme mistä aloittaa. Muu tiimi saa odottaa valmiustilassa. Tämä voi johtaa meidät minne vaan. Joo, todellakin ei ole varasverkkokonetta missään. Joten mennään Bentleylle. Melkoinen plot twisti tähän paikkaan. Tää oli oikeesti jotain aika uutta kyllä. Tää on hyvä, kun tää tehtävä on niinku käytännössä ihan tossa etuovella. Nyt mennään sisään. Eikä muuta meinata. Kenraali Zhaon koneen on oltava täällä jossain. Ihan turha hiippailla. Hoidetaan homma kotiin. Nyt on meininkiä. Niinku vaan niinku täysillä sisään vaan. No just. Mä yleensä aina koitan tota, että saaks mä kaikki 4 kerralla vai enkö. No enpä tietenkään saanut. Okei, Sly! Mä löysin hänen koneensa! Tämä on helppo nakki. Tavallinen salasanasuojaus! Ei hätää! Ai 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 ai. Tossa pääsee niin nopeasti boostilla ohitte. Sinut tuhotaan! Hänellä on puolustusavatar! Tästä voi tulla rumaa. Sly kolmosen viimeinen tietokone. Tonne jos jää vähän juuttuneeksi ton taakse, niin... Joo, kato tästä huomata, että tää pitää tuhota vaan. Joo, ei tämmöstä kyllä Sly kakkosessa ollut, ei todellakaan. No, sinne meni. Jes, jes. Ahaa! Mä taisin löytää jotain! Täällä mainitaan salaisesta käytävästä rukouskellon läpi. Sitten kävelystä taivaan poikki. Kuuletko sä, Sly? Mä olen matkalla kellolle. Paras ottaa kuru matkaan! Haiskahtaa hänen hommaltaan! Pitää siis seistä kellon alla. Mun pitää käynnistää siirtojakso täältä. Oho. Ei tätä tuolta alhaalta olisi nähnytkään ollenkaan. Onko sulla ideoita tähän kävely taivaan poikki juttuun? Wow, uskomatonta! Tietenkin, jos sun pitää kiivetä reppuselkään, että emme putoa, siitä vaan. Mä en rakasta kuoleman pudotuksia. Kuinka alas tässä voi pudota? No ei kyllä kauhean alas ollenkaan, että... Turha käyttää glitsejä tähän. On tää aikamoista.
Aika nopeasti mentiin taas 0-100 tässä jaksossa. Siksi tää tehtävä onkin mun mielestä niin hyvä. Ja tässä siis jos kerrasta putoaa, niin se on niinku siinä. Ja varsinkin nää, missä ei voi painaa ympyränäppäintä päästäkseen niitten päälle tai mitään, niin ne on kaikista vaikeimpia. Mä muistan tässäkin kyllä feilanneeni pienenä niinku koko ajan, varsinkin niitten lamppujen kanssa, mitkä tulee kohta. Tuolta maasta niitä alkaa tulemaan ihan kohta. Ei vielä. Niitä tuli 2 putkeen tässä lopussa. Siinä on ensimmäinen. Ja siinä on toinen. Kun ne vielä liikkuu ilmassa, tuntuu tosi vaikealta päästä noihin. Ei voinut liitovarjoa käyttää, tossa huomasin nyt vasta. Siitä vaan, lepää vaan jos haluat. Mä pusken eteenpäin ja etsin Zaon. Mä saan outoja lukemia. Haluatko sä pukea optimointilasisi? Ja Bentley ignorattiin taas kylmästi. Ja sitten tulee miettineeksi, että missä ihmeessä tää on, kun tää on yhtäkkiä näin valosaa. Häh? Mutta tää vaan kuvastaa sitä, että nyt ollaan vähän niinku satumaailmassa tässä bambumetsässä. Täällä ei niinku oikee normaalit luonnonlait päde. Kuuluisa Sly Cooper. Sinä ja pikkukoplasi näköjään pystyitte seuraamaan jättämien jälkiä. Tulet pian huomaamaan, että olet avuton ilman ystäviäsi. Mä en häpeä ystävieni apua. Kuka tarvitsee ystäviä, jos on palvelijoita? Kuka tarvitsee hellyyttä, jos saa tottelevaisuutta? Miksi yritän vakuutella sinua, kun voin tuhota sinut? Tässä pyhässä metsässä on käyty taisteluja läpi aikojen, kun esi-isäni murskasivat tielleen asettuneet. Etkä sinä tule olemaan poikkeus. Bentley, kuuletko sä tän? Mistä hän höpisee? Mä olen kuullut noista taistelukentistä aiemmin. Aikaisemmin käytettyjen taisteluiden energia vahvistaa ottelijoita, mikä mahdollistaa pitkät hypyt. Sun pitäisi pystyä hyppäämään areenan yli yhdellä loikalla. Lisäksi sä kai pystyt vaihtamaan suuntaa hyppäämällä ilmassa. Höpötys riittää, Cooper. Käy kimppuun ja valmistaudu tarinasi jälkikirjoitukseen. Ja tää boss battle, tää innovatiivisuus mikä tässä on, tää on aivan huikee. Paina kaksoishypyllä suuntaa ilmassa! Eikä! Just väärällä freimillä. No tää alkoi hyvin, mulla ei yhtäkkiä mitään helttiä. Vedetäänkö yköisellä alusta loppuun? Oho. Huhho. Kukisti Cooperin suvun. Sukumme hallitsee. Varsaasteessa muistaa aiemmin epäonnistuneen jatkuvasti, niin muistaa ton. Paina kaksoishypyllä suuntaa ilmassa! Miksi se tulee suoraan mun päälle? Nyt mä näytän tosi huonolta tällä hetkellä. Bring it on! Jos osuu niinku just oikealla freimillä siihen, niin voi niinku saada osuman tuohon Zaoon, vaikka tulisi suoraan sitä päin. Sitä tapahtuu kuitenkin yllättävän harvoin. Sitten sekin on etu, että Sly pystyy hyppää vähän nopeammin kuin Zao tämän kentän poikki. Niin sekin on tietysti yksi juttu. Oho, taas. Molempiin osu. Jahas. Mielenkiintoista. Se oli siinä. Palaa ja kestä kuin mies. Hyvin tehty, arvoisa häävalokuvaaja. Vakuuttavaa, että kestit näin pitkään. Lopeta tämä, Zao. Vapauta Jinkunkku, niin voimme lopettaa. Ei! Jinkunkku on minun! Jälkeläisistämme tulee mahtavia hallitsijoita.
Bandakunkku oli aikanaan loistava. Zaon nimen alla uudesta kunkkujen sukupolvesta tulee voittamaton. Mutta hän ei halua naimisiin kanssasi. Hän on nainen. Hän ei kykene tekemään päätöksiä. Kun suostuttelin hänen isänsä meditoimaan, tytär oli kypsä poimittavaksi. Mä olen kohdannut monta pahaa miestä, mutta sä herra, oot pahin. Voi, tämä on vasta alkua. Tähän asti olen säästellyt voimiani. Mutta nyt... Nyt saat maistaa Zao-suvun muinaista mustaa magiaa! Ai jep. Joo, niin saan. Aivan. Mitäs otetaan tää glitsillä vaan? Jaksa kuunnella sua enempää. Sinä voitit tämän ottelun, mutta sota jatkuu. Vie turha tietokoneesi, se ei auta sinua. Jing pysyy luonani. Jing on henkilö, ei esine. Ja surikamu. Mutta tämä päättyy nyt. Varo Zaon mahtia. Ja Zao poistui takavasemmalle niin sanotusti. Saamaan varasverkkokoneen takaisin, mutta jo laaditut suunnitelmat ovat nyt pilalla. Häät lähestyvät yhä ja Jinkunkku on Zaon vankina. Niin, me vapautamme hänet, mutta se ei riitä, ei. Tällä kertaa me pistämme pisteen tämän tyypin puuhille. Hän ansaitsee sen. Niinpä me viedään myös hänen aarteensa, mihin me tarvitaan Merin vaunua. Valitettavasti sen akku ei kestänyt pitkää matkaa jään sisällä. Uuden hankkimiseen mä tarvin Sain apua. Eikä siitä tule helppoa, sillä kenraali on viritellyt turvallisuutta. Hän jopa lähetti kadulle musta magia lohikäärmeitä ja vampyyreitä. Meidän pitää tasoittaa tilanne ennen häitä. Sly, sä ja Bandakunkku saatte kerätä ilotulitteita ja räjäyttää vampyyrien haudan. Ei hautaa! Ei vampyyreitä! Ja jälleen kaikilla kolmella on oma tehtävänsä. Hienoa. Mikä mua tosin kiinnostaa on nämä uudet tehostimet täällä näin. Ja toki raivoisa liekkimätkähdys on tosi hyvä. Varkaan refleksit, no totta kai niillekin on käyttöä, mutta en keksi tässä Let's Play läpipelussa sille oikein käyttöä. Ja sitten työntöhyökkäys taso 3, niin viholliset lentäis, mutta viljeloikka siihen on rahaa ja se on nytte. Aivan loistavaa. Elikkä nyt on käytännössä varjovoimataso 1 lukuun ottamatta niin kaikki hyvät tehostimet. No varjovoimalla voidaan laittaa se toinen noin, mutta viljeloikka R2, mulla se on aina R2. Meillä on vampyyrien kuolema, linjoja pitkin ja vaarallinen akku. Ja totta kai me tehdään vaarallinen akku ensin, kun sehän on tässä ihan vieressä. Hei Bentley, joko sä ja Möri saitte vaunun kuntoon? Mä pelkään, että me tarvitaan uusi voimanlähtö. Vanhan akun ydin on hajonnut. Okei, voinko mä varastaa jostain uuden? Penelopen ilmatiedustelu tuotti yhden ehdokkaan, mutta työn luonteen vuoksi mun pitäisi itse irrottaa se. Eli mitä? Voinko minä olla avuksi? Pysy lähellä, sun pitää ladata se akku. Ja nyt mua harmittaa, että mä tuhlasin yhden paidan tohon adrenaliinipuuskaan jo, koska mä en pääse nopeasti paikan päälle sillä käyttämällä sitä tässä näin. Ja ehdin just ennen vartijan nenää edestä menee ohi. Hei kaunokainen! Onko akku ehjä? On! Se vaan pitää ladata! Se saattaa olla pieni ongelma täällä päin. No, mä sain idean! Pysähdy siihen paikkaan, Cooper. Älä liiku tai annan iskun. No, antaisin kyllä muutenkin. Pakko mennä. Sly juoksee mun mielestä jotenkin. Tai tuntuu siltä, että se juoksisi vähän niinku nopeammin tavallisesti tässä tehtävässä, mutta kaipa se on vaan tunnetta siitä, että pohtii.
Kato, kun hetkeksi päästään slain pois näköpiiristä, niin se karkaa tosi pitkälle. Älytöntä. Toki jos siihen saa jatkuvasti iskuja, niin sitten olisi kaikki hyvin. Kun sitä harvoin saa. Osuus nyt siihen. Eikö se edestäpäin pysty vai? Sitten nämä vartijatkin tulee koko ajan tielle vaan. Interpol, minä pidätin Sly Cooperin. Toistan. Pidätin Sly Cooperin. Pyydän kuljetusta. Loppu. Hyvin näytelty, Sly. Akku on ladattu. Vakauta se jossain pistorasiassa. Niin voimme kytkeä sen vaunuun. Mutta varo. Nyt kun akku on täysi, se ei enää kestä karmelitan iskuja. Ei, oikeasti. Pidätys oli helppo. En ansaitse mitalia. Hän käytännöllisesti... Jep, jep. Cooper! Hienoa! Akku vakautuu pienessä hetkessä! Okei, tuo riittää! Akku pitäisi olla vakaa! Nappaa se mukaan ja kytke se turvatalon pistolasiaan! Ai ei riitä tuo välimatka. Näissä se riittää näissä kohdissa. Tuossa ekassa ei riittänyt. No jopas. Hirveä kasa apinoita vaan tulee sieltä. Ja paita riitti just. Oho. Erinomaista! Vaunu on toiminnassa! Sä määrät, Sly! Ja... Mihin tää tehtävä päättyy? Mitä nyt tapahtuu? Kaikki katosi ja mä päädyin tähän. Oho. No se on mukavaa. Eli mennään jo tuohon vampyyrien kuolematehtävään. Tästä näin slailla. Ja sitä ennen, aha, paita loppu tosin. Käydään lataamassa se. Elikkä nyt mä selitän tän toisen glitsin, minkä mä sanoin, että liittyy tähän liikkumisen helpottumiseen slailla. Ja... se liittyy tähän divespin liikkeeseen ja sitten villiin loikkaan. Elikkä, kuten tiedetään, niin voi tehdä tämmösen liikkeen. Mutta se, mitä ei ehkä niin monet tiedä, on kuitenkaan, että se voi tehdä käytännössä melkeinpä semmoisten alueiden päältä, missä ei normaalisti pitäisi voida seistä. Elikkä, niillä slainahulla voi... päästä aika moniin eri paikkoihin. Jos löydetään joku semmonen paikka, niin esimerkiksi tässä on tämmönen kohta, missä ei normaalisti voi seistä. Mutta, koska meillä on villiloikka ja divespin liike, niin me voidaan kuitenkin ponnahtaa siitä ylöspäin. Ja tässäkin on tämmöstä tosi loivaa maastoa, niin tästäkin voi nousta ylös tätä divespin villiloikka liikettä käyttämällä niin ihan tehokkaasti. Tosin kohta, jos tonne etenee liian pitkälle, niin meidät luokitellaan kuolleeksi saman tien, joten mä en lähde sinne niin pitkälle menemään. Vaan mennään suoraan tonne tehtävään. Ton glitsin avulla voi kiivetä tosi helposti, niinku tosi korkeisiin paikkoihin, erilaisiin korkeisiin paikkoihin. Mä voin näyttää vaikka vitosjaksossa yhden semmosen. Tuo se on! Yksi Tsaon ilotulitekätköistä juhlia varten! Lukko näyttää tavalliselta, mutta mä tarvitsen apua saaliin kantamiseen. Pandakunkku sopii siihen hommaan. Hän on vahva, hallitsee räjähteet ja pystyy käsittelemään vihollisia. Kun saamme tarpeeksi ilotulitteita, hän pystyy räjäyttämään vampyyrihaudan taivaan tuuliin. Kuule, Bentley, mä tiedän, että sä uskot häneen, mutta mä en luota vielä. Vaihtoehtoja ei ole. Hän on ainoa, joka siihen pystyy. Mä haen hänet ja lähetän sun luokse! No niin, Pandakunkku!
Me tarvitaan sua kentällä! Sly yrittää murtautua ilotuliten varastoon ja tarvitsee apua! Selvä. Minä menen sinne. Voit poistua. Kuule! Mä haluan sanoa, että homma on nyt susta kiinni! Me kaikki luotetaan suhun! Minä pidän sen mielessä. Onks tässä ihan oma musiikkinsa vai kuvitteleks mä harhoja? Hei ystäväiseni, aion auttaa Sly Cooperia. Enkä voi ottaa sinua mukaan tälle matkalle. Helme! Tänä on tilaisuutemme kostaa. Hän nöyryytti meitä, tuhosi meidät, murskasi. Nöyryytys oli risteys. Minä valitsin nöyryyden tien. Nöyryys maksaa sinulle tyttäresi. Tuo Cooper, nyt! Mieleni on sekaisin. Onko pandakunkku bipolar niin sanotusti? No se ei ole polar bear ainakaan. Oho, nyt oli päivä huonoin. Slime pitää selviytyä, jotta oppisimme nöyryyttä. Cooper opettaa nöyryyttä. Tapoimme hänen vanhempansa. Silti hän luottaa meihin. Hänen kauttaan meistä tulee kokonaisia. En halua yhdistyä heikkoon puoleeni. Senkin surkimus. Olen se voima, joka synnytti kerran niin voimakkaan pandakunkun. Sinä olet vahva ja minä nöyränä. Mutta vain yhdessä meistä tulee isä, jonka Jin tarvitsee. Kuin Jin ja Yang. Jos voima olisi kaikki kaikessa, Zaosta tulisi hyvä vävypoika. Hyvä on. Cooper saa elää. Tää on varmaan niinku Sly kolmosen parasta dialogia. Melkeinpä, voisin ehkä jopa väittää. Ei pelkoa, Cooper. En tapa sinua tänään. Samoin. Tiedän, että olen ollut poissa pitkään. Joten ehkä sun kannattaisi verestää vanhoja taitojasi. Perusteet ensin. Näin ammut esineitä. Keskitä kamera kohteeseen ja paina L1 näppäin pohjaan. Vapauta näppäin laukaistaksesi. Erinomaista! Sä voit tähdätä moneen tyyppiin oikealla analogisella sammalla. Sä olet aina pystynyt hoitelemaan suuria vihollisjoukkoja. Yritä nyt kuvita kahteen vampyyriin eri paikoissa! Niin, nää tekijät piti tosi hauskaa tän konseptin kanssa, että pandakunkku ja Sly liittyy yhteen joukkioon. Hienoa! Ja se mitä näkyy tuossa dialogissa. Ajatan, sitä suurempi tuho! Täysi satsi tarkoittaa tuplavahinkoa! Yritä nyt tuhota tuo hautakivi keskittämällä voimasi siihen! Enkö mä tuhonnut se? Jännä toi radiokiikari. Pandakun kulki on semmonen. Okei, tää on hoidettu. Hoida sä tavarat. Mä jatkan seuraavalle varastolle. Erinomaista. Nämä tulevat kyllä käyttöön. Ja äkkiä pois sen alueelta. Hyvä, noin. Seurataan Slyta vaan. Vaikka tuo vartija tuolla onkin innokkaasti perässämme. Mutta siis joo, taas tuntuu siltä, että Sly juoksee taas niinku aivan älyttömän nopeasti. Toi oli toi vartija pistetty vähän niinku tahallaan tuohon matkalle, että mä olisin vähän niinku jäänyt Slysta jälkeen tai muuta. Kato, täällä on toinen. En pudonnut, hyvä niin. Mut kyllä se pienin etumatkan jo sai, tuollahan se viilettää jo. Mutta sainpas nähdä sen megahypyn sentään taas kerran. Kuolemattomat ovat kannoillasi! He lähestyvät! Tän pandakunkun tota noin ne
Mielenkiintoinen tämä... Mielenkiintoinen tämä ohjausmekaniikat ja se, että tämä tuntuu vähän holtittomalta tän liikkuminen. Ja sitten kun tämä on näin iso jätkä, kun on tämmönen klöntti, niin... Tämä pelaaminen on vähän jännän tuntusta tällä. Mä yleensä mein aina tänne näin tässä tehtävässä. Mä tykkään siitä odotella, että ne kaikki tulee tohon, niin mä saan kaikki rahat kerralla yhdestä paikasta. Se höllii. No, lisää vaan. Ai se oli siinä. Ahas. Vielä yksi varasto. Sulla menee hyvin. Ja siis kaiken kaikkiaan niin pienenä tää tehtävä tuntui aivan hirvittävän pelottavalta itse asiassa. Vampyyrien kuolema-niminen tehtävä. Siis mitä voi odottaakaan? Tää tuntui ihan älyttömältä tämmöisessä Sly-pelissä, että oli tämmönen tehtävä. Ihan kun paluu... Lisää vampyyrejä! Skannerini! Niitä on kaikkialla! Ihan kun paluu Sly 2 vitosjaksoon. Koska siellä oli ollut viimeksi mulla näin pelottavaa, kun oli Slyta pelannut. Muistaa oikein ne ajat. Pitäis odottaa, että ne kaikki tulis tänne, niin saisi hirveen kasa rahaa tästä. Ja tässä tehtävässä, kun ei voinut noita vampyyreitä tuhota niinku... sillä neliöiskulla, elikkä sillä liekkiysiskulla, koska... ne räjähtää ne vampyyrit, ottaa jonkun puolet sua heltistä tai jotain. Niin mä tässä tehtävässä varmaan moni muukin on mennyt turvaa just tähän... tähän kassakaapin päälle. Se on niin huvittava, kun laitossa vaan niinku ihan muina miehinä koettaa avaa tuota kassakaappia. Ja sitten sen ympärillä on kasa vampyyrejä. Perus. Varsinkin toi pandakukun tarttumisrefleksi johonkin, niin... Näyttää vähän hölmöltä. Hirveesti rahaa. Niin ja sitten tietysti noin räjähtää niin kovalla voimalla, että jos ei hyppää aina tässä kassakaapin ylitse, niin... Sillä saattaa käydä huonosti. Nää olikin vikat näköjään. Kato, noin paljon helttiä menee vaan yhdestä tommosta. Oi, siellä on vampyyri. Ai vielä tulee. Näitä tulee ihan hirveästi tässä. Ekassa ja tokassa kerrassa ei tullut yhtään, mutta tulee ihan hirveästi. Ja totta kai se vika on tietysti tosi paha myöskin. No. Mitä eläimiä noin niinku olevina? Onko ne jotain hyönteisiä noin vampyyrit tai jotain? Näyttää vähän oudolta. Kai niitten pitikin. Haha, me ollaan loista tiimi. Siinä olivat vikat ilotulitteet. Vie ne kaikki hautaholviin ja kaboom! Ei enää vampyyrejä. Niin, nämä riittävät kyllä. Kohta torahampaita on kaikkialla! Slain psykoosit. Niin, mäpä palaan tästä turvatalolle. Niin. Teepä niin. Ja matka jatkuu. Vie ilotulitteet vampyyrien hautaan ja räjäytä se ilmaan! Mikä on vampyyrien hauta? Nyt tässä tulee vaan mieleen se mitään ihmettä.
Ja tää ylivoimaisesti tuntuu tän tehtävän vaikeammalta osalta. Ahaa. Joo, ei oo tullut paljon... Vie ilotulitteet vampyyrien hautaan ja räjäytä se ilmaan! Ei oo tullut paljon pandakunkulla pelattua, niin vähän tää... Sen neljä mekaniikat tuntuu vähän hämäriltä. Inconsistent for me. Varsinkin kattokaa tätä, että jos mä niinku melkein juoksen. Juokseminen versus hiipiminen pannakunkulla. Jos rynkyttää R1, niin sen meneminen näyttää tämmöseltä. Aika huteralla pohjalla. Elikkä pitää ladata tuohon vampyyrihautaan saman tien. Tästä tulee vaikeeta. Pitää keskittää kaikki tuohon yhteen kerralla, niin sitten ne kaikki hoitelee kerralla. Okei, okay, nyt tossa on se hauta. Ja tähän kaikki vaan. Ei se just otti ton toisen. Mä oon kusessa. Mikäs tässä nyt taas oli näin vaikeeta? Höh. Mikäs, mitäs ihmettä? Hirveesti helttiäkin menee tosta, ihan oikeesti. Ei perhana. Nyt. Mikä siinä on? Oho, olipas farssi taas. Se on tehty! Ja tää on hyvä keikka siitä, että se palaa suoraan turvataloon, niin voittaa myrin saman tien tästä. Hei Möri, katso tätä! Tuo lukollinen kaappi on varmaankin lankapuhelinlinjojen pääreitin. Niin, lankapuhelinlinjat! Sä oot ainoa tarpeeksi vahva avaamaan sen. Riko kansi, niin mä tulen siirtelemään johtoja. Hyvällä tuurilla, me voidaan kuunnella Zaon keskusteluita. Toki, Penelope. Helppo homma tällaiselle karjulle. Väistä vähän ja anna Myrkyleksen hoitaa homma. Pahaa kaasua! Oh, tämä on syytäni. Sinnittele, Möri. Mä tulen! Äkkiä! Vie ulkomaalainen korkeimmalle huipulle ja räjäytä hänet palasiksi ja jätä jälkeesi ruutivana. Kaikki pitää tehdä perinteen mukaisesti tai esi-isät suuttuvat. Penelope tulee paikalle, niin... Myöhästyin! Hän kuolla kupsa! Hyvä musiikkivalinta. Tosi juhlallinen. Tämän auton ohjausmekaniikathan on aika huvittavia, että pitää olla vähän varuillaan tässä. Paljon helttiähän tällä saa ottaa, mutta silti, jos se raja menee. Tääkin tuntui yllättävääkin kyllä aika vaikealta tehtävältä silloin pienenä. Tässä pitää olla tarkkana, että ei osu tohon ruutitynnyriin. Mutta tää on näin jälkikäteen ajatellen niin tosi hauska tehtävä. Itse asiassa nämä kaikki autotehtävät niin näin jälkikäteen niin nykyään niin tuntuu aika mukavilta. Paitsi silloin, kun nämä ohjausmekaniikat täysin niinku. Siis täysin niinku tuhoaa sut. Mä en tiedä yhtään mitä tekis siinä vaiheessa, kun tää auto alkaa flippaamaan ihan huolella. Ihan just siinä. Me
meni ohi. Ok. Niin noihin jääkorokkeisiin, en mä tiedä miten niitä muuta voisi sanoa, mutta niihin ei näköjään kannata osua, eikä kannata noihinkaan. Mä oon selvästi edellä tällä hetkellä sitä sytytyslankaa, mutta eipä mitään, mennään täysin loppuun saakka, vaan tää loppuu ihan kohtaa. Niinhän se aina. Yes, Murray, elä! En ikinä unohda sua, pientä kauko-ohjattavaa! Olemme ystäviä ikuisesti! Sä voit tulla vaununi kyytiin! Ja nyt tuli Penelopenkin keikka suoritettu ekaa kertaa. Uusia kuvia putkeen! Jihuu! Aika vapauttaa Jinkukku! Ryöstää kenraali Zhao ja ajaa hänet matkoihinsa! Operaation nimi on Hääkuokkia! Tässä monihaaraisessa keikassa kaksi ryhmää toimii samanaikaisesti! Mä oon varma, ettei mun tarvi painottaa toimien ajoitusten tärkeyttä! Ensin Sly, Penelope ja Murray ohittavat Zhaon aarretemppelin turvajärjestelyt ja pudottavat kamat mulle lastattavaksi vaunuun! Sillä välin pandakunkku ja kuru kaivautuvat palatsin alle ja tekevät jingille pakoreitin. Sly, sun pitää myös hoitaa maanpinnalla olevat turvajärjestelyt, joilla valvotaan maanalaisia toimia. Kun te olette valmiina, mä käytän tartuntakameraa ja houkuttelen tarkastaja Foxin palatsiin, jossa me yritetään johdattaa hänet jingin luo. Ja kun tyttö ja saalis on koossa, me paetaan! Tää operaatio on kyllä aivan loistava tehtävä. Tuli muuten mieleen. Tää taitaa jopa kuluttaa nopeammin paitaa, tai vähintäänkin yhtä nopeasti tämä varjovoima taso 1, kun se taso 2. Tämä sinänsä vähän kummallista. Ja tästä tehdään tämmöinen liike. Elikkä noita kaikilta pieniltä pisteiltäkin niin pystyy tekemään ton villiloikka Divespin bugin. Mä olen asemissa. Tehdään nimen huuto. Valmiina! Valmista on! Kaikki ok! Haita hölätai! Minäkin olen, vaikka epäonnistuisimme. Yrityksemme oli kunniakas. Jinkunkku ei unohdu. No niin, lähdetään. Tuli mieleen, että olikohan tuo sama dialogin pätkä Murraylla myös siinä Cooperin holvikeikassa. Penelope ja Murray luottavat sun yläkerroksen puuhiin! He odottavat etuoven takana! Ja sanotaan, että ritarillinen ovien avaaminen olisi kuollutta. Mä yritän olla vain kohtelias. Pärjättekö te varmasti täällä? Paikkaa vartioidaan. Kyllä pärjätään. Sun pitää jatkaa matkaa, jos sä aiot ehtiä ajoissa pandakunkun ja kurun luo. Aikataulu painaa aina mun niskaan. No mitä nyt? Piirustusten mukaan huoneen takalaidalla lohikäärmepatsaan alla on turvatietokone. Mun pitäisi pystyä tuhoamaan se autollani, ellen mä osu sinisiin turvasäteisiin matkalla. Sinisiin turvasäteisiin? Hitsit, tää on jännää! Ja vielä parempaa, niin tää musiikkihan sopii tähän. Tämä kohta. Kuinka tää stealth-ominaisuus nostaa oikeastaan vihdoinkin tässä Sly kolmosessa kaunista päätään. Kun tää stealth-ominaisuus Sly kolmosessa suhteessa kakkoseenhan on siis paljon pienempi, niin tässä tehtävässä se on kyllä täysin valloillaan. Pitää olla kyllä niin varovainen, kun vielä lisätään päälle se, että miten epäsäännölliset nää tän auton ohjauskomennot oikein on. Niin. Tässä pitää olla kyllä tosi tarkkana ja pienenä, niin tää tuntuu ihan älyttömän, äärettömän vaikealta. Just se kärsivällisyysosio plus se vielä, että miten vaikeat nämä ohjauskomennot tällä autolla oli. Ja tää tuntui kestävän ikuisuuden.
mihin asti pääsi tällä kertaa. Se oli oikeastaan se juttu, kun tätä tehtävää teki ekaa kertaa. Missä asti kuollaan seuraava, tai siis missä aihe... Tai siis missä vaiheessa tulee keikkaa ja epäonnistuminen seuraavalla kerralla. Eiköhän se siitä! Laseroven pitäisi nyt kadota. Täällä on oltava toinen tietokone! Mutta koneita piti olla vain yksi! Turvasolmut ovat yhä päällä! Jos se toinen tietokone käynnistyy, me ei ikinä päästä sisään! Penelope, mä oon tehnyt tätä pitkään. Jos mä oon oppinut jotain, niin sen, että kun suunnitelma pettää, on syytä palata kultaiseen sääntöön. Niin, mihin siis? Murskaamiseen! Sä oot oikeassa. Jos mä tuhoan kaikki turvasolmut ennen kuin toinen tietokone käynnistyy, laserovi sammuu! Vähemmän puhetta, enemmän tuhoa! Aika ei ole paljon! No eipä, mutta... tai no... Räiskitääs ihan huolella sitten vaan. Se on hyvä, kun nuo ammukset kuitenkin hakeutuu siihen kohteeseen saa aika hyvin, niin ei tarvi miettiä tähtäyksiä. Kiitti, Kamu. Viedään toi aare. Kyllä. Ja tällähän voi pelleillä myöskin mörillä tässä paikassa. Näillä voi seistä. Ei tällä paljon muuta ihmeellistä ole, mutta lohikäärmeen kanssa on kyllä jotain. Näyttää tuplalukitusovelta. Laske! Mä oon valmis! Kolmannella! Yksi! Kaksi, kolme! Lohikäärmeitä! Mä hoidan ne! Se toinen kuoli niinku toisen laittamaan liekkiin. Okei, yritetään uudelleen. Kaksi, kolme! Missä yksi jäi? Kaksi, kolme! Näin, päästiin tänne lohikäärmeen päälle. Tällä kertaa ei tullut sitä bugia. Mörihän voi jäädä tähän silleen vähän niinku... Näin. Semmosta. Kivaa hupia. Kaksi, kolme! Yes, aukesi! Mitä sä näet? Onko kaunista? Saalista riittää, mutta lattia näyttää mädältä. Aivan epävakaalta. Hei Möri, sä on tulossa sinne päin. Miten teillä sujuu Aarten kanssa? Meillä sujuu hyvin. Varohan Penelope. Tykin kuulaa. Ei odota. Oh-oh. Aikataulu painaa aina mun niskaan. Pandakunkku ja Kuru ovat asemissa palatsin alla. Kun sä pääset sisään, räjäyttely alkaa! Tuossa oli ilmiselvää huomata, että toihan oli ihan eri pätkä dialogia nauhoitettuna, toi mitä Sly äsken sanoi. Sama tehdä se tyylillä. Tehdään se saman tien tyylikkäästi, hän siinä luki. Niin vaan mietin vaan, että miksi ne teki sen, että ne korvas sen vanhan dialogin pätkän ihan kokonaan uudella. Okei, Kamut, mä olen yläpuolella. Lähelläsi olevat vaasit ovat vanha kiinalainen turvajärjestelmä, jolla havaittiin maanalaiset hyökkäykset. Kaivuutyömme Jingin luokse tärisyttää palatsia. Tajusin, jos vaasit kaatuvat, hälytys laukeaa. Aivan. Älä anna niiden kaatua. Minä luotan henkeni käsisi, Sly Cooper.
Me vapautetaan Jing, mä lupaan. Kuru on oikeassa, pistetään homma käyntiin. Mä mietin, että missä noi pandakunkku ja Kuru oikein on tässä, kun toi kamera on kuitenkin tuolla oikeassa yläkulmassa. Et jossain täällä niitten on oltava tässä samassa tilassa. Ja tässä tääkin tuntui tosi vaikealta pienenä. Mutta mä en silloin älynyt käyttää rakettikenkiä tässä. Ja seissä tässä keskellä. Tälleen tää on aika huomattavasti helpompaa. Oho. Hui. Onnistuimme! Olemme neidon kammion alla. Vain pari tuumaa jengistä. Kuulitko, Bentley? Sun vuoro. Houkuttele Karmelita tartuntakamerallasi palatsin etupuolelle. Mä jätin sinne käyntikortin, hän tulee varmasti sisään. Ja sitten on pienen tempun aika. Ai, ja pidä asemasi paalulavalla. Aarre toimitetaan sinne. Joten let's mennään go taas vaihteeksi. Ja nyt olen aivan sekaisin tällä hetkellä, tuonne piti siis mennä. Kuinka moni tunnustaa menneensä just tätä samaa reittiä, kiivenes tätä seinää pitkin just tälleen näin himppu kerrallaan. Joku kyllä huomas, mutta ei semmoista tyypit, joita olisi pitänyt. Ai sinne pääsin. Ainakin sain Karmelitan huomioon tässä. Ei kuuntele nyt mua! Sä oot paha tyyppi! Oikeasti! Pyyhkisit joskus nenäsi! Sä huono itsetuntoinen! Jopa paetessaan. Tää Slain huijausdialogi on niinku ihan hatusta vedettyä. Voi isä, sinä pelastit minut kenraalit saalta. En osannut edes unelmoida tästä. Niin, tyttäreni. Olet turvassa. Varo, Sly! Sä saat seuraa! Okei, Bentley, suunnitelma Alpha on käynnissä. Siis se, missä mä naamioidun kenraali Zhaoksi ja vien morsiamen hääseremonian aikana. Niin, varmista, että Kopla on siellä. Okei, mä lähden kohtauspaikkaan. Loppu. Käykö teilläkin tolleen, että aina kun te laitatte valeasun päälle, niin toi ruutu pimenee hetkeksi jostain syystä, ihan sama mikä se olisi? Sly Cooper ja hänen suunnitelmansa. Kuka tämä morsian on, josta hän on kiinnostunut? No, hän ei ole ainoa, joka osaa naamioitumisleikkiä. Tarjoan hänelle ja hänen koplalleen häät, joita he eivät unohda. Ihan kuin toi olisi sanottu aikaisemminkin. Deja vu, työnhakutehtävään. Mikä outo jyrinä häiritsee keskittyä? Jyrinä? Ja vielä oman hääpäiväni ilman. For real. Ei huolta, morsiammeni. En anna minkään estää rakkautemme kukoistamista. En kiitos edes pakenemis yritystäsi. No ja, ehkä pystyn keskittymään paremmin aarretemppelin iloisteessa.
Ja sitten onkin vuorossa enää grande finaale. Karmelita tarttui syöttiin. Missä Kamut ja Jing ovat? Vaunussa. Odotamme Aarretta. Ja pakoa. Hei Möri, Zhao on matkalla sijaintiisi. Miten Aarten kanssa sujuu? Meillä sujuu hyvin! Väistät, Penelope! Tyki kuulaa! Ei odota! Okei, Kamut! Lähettäkää Aarre! Mä oon valmis! Boss Battle-musiikki. Ja eri kulmat samaan tilanteeseen, plus kohta slow-mouta. Tää on spektaakkelimaista. Murray! En minä muistaakseni ostanut varkaan refleksejä vielä. Minua ei ole koskaan loukattu näin. Te saatte maksaa. Hiljaa, Zhao! Mä tuhosin temppelisi ja murskaan naamasi kostoksi asioihimme sekaantumisesta. Et voi vahingoittaa minua. Eikö? Varo, Bentley! Aarrearkku tulossa! Möri on niinku kunnon paussi. Ai että. Mikä röyhkeys? Temppelin lohikäärme. Minä kutsun sinua, kivestä lihaksi, autat Zhaon sukua tänä hädän hetkenä! Ja tarkkasilmässä mä tuomasin, että toihan oli siellä temppelissä. Aivan niin. Voi hyvät hykkyrät! Ei, päästä irti minusta! Haha, Zhaon suku hallitsee tätä paikkaa! Kuuntele, Sly Cooper! Sukuperäni voittaa omasi joka suhteessa! Sukunimi ei ratkaise mitään, Kamu, vaan se, miten sitä käyttää. Pau. Saa vaan jääty. Se ei keksinyt mitään. Se vaan lähti pois. Ai ai. Sly! Ei häntä! Nää hääilotulitteet pehmensivät pudotustani ja sai niitä idean! Sä voisit tarttua kiinni, lentää lohikärmen luo ja hakata sen päätä, kunnes Penelope vapautuu! Ovella suunnitelma. Mä en yleensä kuuntele tota dialogia loppuun, vaan mä tartun vaan ekaan rakettiin. Mitäs tapahtui? Ja mä oon kokeillut useita eri kertoja tai tapoja. Kuten huomaatte, niin tonne pääsis, mutta whatever. Mä oon kokeillut useita eri tapoja käyttää just tätä villiloikkaglitsiä tässä. Että jos pystyis jotenkin pysymään tän lohikäärmeen selässä sen jälkeen, kun se kierittää sen ruumistaan ympäri, niin ei se vaan toimi. Siis se... Ne... Siis niinku... Noi... siniset pisteet, niin ne ei vaan tuu ikinä takas sinne. Ja muuta hauskaa. Ei siinä vaan pysty pysymään. Se kierii vaikka ikuisuuden siinä. Missä on? Tuolla. Siis jos lähtee tosi kaukaa sillä raketilla, niin vitsi nää raketit menee lujaa sit siinä tapauksessa. Tulee toi, että putoamisefekti animaatio tossa. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Mä aina koitan jotain kaikennäköisiä ihme kikkoja tässä lohikäärmen boss battlessa, mutta ei se ikinä onnistu. Ohi meni taas. Mä oon pystynyt pysyä tuossa vaikka niinku 20 sekuntia jopa. Jahas. Ai mä kuolin. Olinpas huolimaton. Ok, täällä ollaan taas. Piti vähän kelata, mutta siis... Joo, kyllä tässä... Ihan semi usein tulee kuoltua, varsinkin huolimattomuudesta, kun... Tulee testautua vaan kaikenlaisia juttuja.
Sehän meni läpi se kieli susta. Olisiko korkea aika lähteä? Sankarini! Lohikäärme, just don't mind. Se vaan pysähtyi ilmaan hetkeksi. Minä voitin, Cooper. Saatoit viedä aarteeni ja lyödä lohikäärmeni. Mutta Morsian on yhä minun. Jinkunkku on minun! Ai jaa. Että näin. Mahtaako se olla? Joo, elikkä se olikin sitten nelosjakso suoritettuna. Ja ne hyppäs ilmassa taas. Hypätkö sisään, niin pääsemme täältä! Kenraali Zhaon häät alkoivat ajallaan. Kaikki oli järjestetty, paitsi että Morsian oli pieni shokki. Karmeliitta pettyi hieman, kun ei onnistunutkaan pidättämään minua, vaikka häntä tuskin harmitti pidättää Zhaoa. Hänhän ruuhkautti kadut kuolemattomillaan. Kuuleman mukaan paikalliset iloitsivat pidätyksestä. Me vietiin Jing hänen tätinsä luokse. Pandakunkun mukaan Jing olisi siellä turvassa ja hän halusi maksaa velkansa koplalle. Olin yhä varovainen, mutta hänen taitojaan kieltämättä tarvittaisiin. Turha kai sanoakaan, että vietimme mukavaa elämää Shanghaissa. Millainen varaskopla olisi jättänyt sellaisen tilaisuuden käyttämättä? Tuli oikein kylmät väreet tuosta videon loppupuolelta. Ja sitten tämä. Se tunne, kun ei niinku millään tuntunut ikinä pääsevän tuosta nelosjaksosta yli, niin se, että kun pääsi tähän vitosjaksoon, niin tää oli jotain aivan uutta. Kun mä about tiesin silloin, kun mä sain itse tässä Sly 3, että mitä täällä jaksossa 1-4 oikein on. Mutta mä en ollut ikinä nähnyt tätä vitosjaksoa. Ja tähän näytti tietysti ihan älyttömältä. Ja pieni alustus tähän vitosjaksoon. Tää peli tuli vuonna 2005. Sen kehittely aloitettiin varmaan Sly 2:n julkaisemista, eli 2004 aikaisin, ehkä jopa 2003 en osaa sanoa. Niin miettikääpäs, että mikä semmonen iso hittileffa tuli silloin 2003, mikä saattoi hieman vaikuttaa siihen, että Sly 3:ssa nähtiin tämmönen merirosvojakso. Annan teille pienen pähkinän. Mutta siis joo, mun teoria on, että koska se leffa oli niin järjettömän iso menestys, niin sen takia päätettiin vähän siinä linjoilla toteuttaa se Sly-pelissäkin. Ja sen huomaa musiikissakin, että se on melkeinpä aika lailla, aika vahvasti pohjautuu imitaatioon siitä Hans Zimmerin soundtrackista siihen leffaan. Verratkaa vaikka niitä jo huviksi. Jotenka siitä lähetään, ja totta kai siihen aikaan merirosvot niinku oikeesti myi, ja ne oli tosi kuumaa kamaa. Ja no toisaalta, jos miettii tässä, niin siitähän tuli jo viides osa tossa hiljattain elokuvateatteriinkin, että siltä pohjalta. Mut joka tapauksessa tää oli tässä tältä erää. Nelosjakso hoidettiin aika kauan siinä menee. Tää on tosi pitkä jakso ja varmaan tästä videostakin tulee aika pitkä. Mulla on nauhoitus 2 tuntia 5 minuuttia tällä hetkellä, joten ei kannata pidentää sitä yhtään sen enempää, vaan poistutaan paikalta. Näkemiin tältä erää ja kuolleet miehet eivät lavertele. Dead men tell no tales. Tämä oli niin ironista, että tällä jaksolla on sama nimi kuin sillä viimeisimmällä leffallakin siitä kyseisestä leffasarjasta. Että semmoista. Jep, loppas.